Sehän on aamupäivä lauantaita ja on hyvä loistavaa keli. Aurinko paistaa ja semmonen pikku tuulon välinen, mutta ei paha. Pikku pakkanen, niin tai etelä kuin pari astetta pakkasta. Minä otan tuosta matkalta vähän noita syöttikaloja ongin ja pilikin ja sitten lähdetään Ootto-ongelle. Ootto onkin homma. Siellä on hankijaa. Katsokaa ihmisiä. Sieltä se kävellään kuule lumen pieni. Ihan on täysin jäätynyt tuo lumi. Noppa ei kävellä, kun pystyy kävelemään hangen pieni. Kyllä tuuloa tuossa. Tiellä sitä ootellaan. On teillä tuossa ollut semmosia tuulenpuuskia, että kylmä on. Tässä niin kylmä tuo saatanan tuuli. Nyt on vähän tämmönen tasaisempi hetki, kun ei tuulen niin kovasti, niin pystyy puhumaan. Tässä on joku pari puolitoista tuntia. Tässä on ollut, pitää kohta lähteä pois. Nyt on ainakin isot reijät, kun iskukoukut pois näistä. Oli sillä haakia niissä iskukoukussa. Näissä reissä on nyt pitänyt. Pitää näihin tulla aina näihin sammoita. Se onko kuinka monta näitä reikiä ympärinsä männyt. Ei ole ainakaan siitä kiinni, että ei haaki tule siitä tulloa. Mutta kyllä sopii haaki tulla. Miten sen puolella? Ilto. Iltopa ilto. Joo, ei sillä tänne haaki ottanut. Ei tullut tärppiä. Mutta kyllä se tärppi tulloo jossain vaiheessa. On tosiaan se ukko siitä saanut iskukoukulla niin haakia, että kyllä niitä pyörii siinä. Mulla on aika myöhään sijoittunut sinällään päivässä tuo haavetta pitää lähteä, että se joku kerta niin aamulla nyt ihan aikassa sitä haakkeen metästämään. Voi olla syönillään paremmin. Tuostahan on tuosta jäätä niinku paksuvasta ollut. Mulla ihan yksi sukulainen laittoi viestiä, että olen varovainen. Ja nyt on uutisissa ollut, että on tuota pilikkiötä hukkunut. Niin minä sitten vittu sanoin, että tarkoittaako se sitä, että jos jossain muualla toisella puolella Suomea, että se tiellä on sama tilanne. Se sanoi, että se voi paikuttaa vahvalta se jää, mutta se ei kuitenkaan ole. Minä sitten sanoin, että tuossa jäällä ajia, niin kuin tännekin, raktorit, moottorkeleikat, autot. Minä sitten, no päätätkö sinä vittu nyt ihan kirkkaan silmiin, että jos raktori ajia tulee jäällä, niin alle 70 kiloinen ukko pujahtaa läpi siitä. Ja sitten olikin pakko keskustella lopettaa, kun ei jonkun ihmisen piähän mene se, että puoli metriä, 50 senttiä on vähintään jäätä tuolla. Perkele. Raktorit ajia sille, niin ihminen menee siitä läpi, niin just joo. Jaha. Ruvettavas valoista tuon tässä lauantai-illan sauna. Otetaan tuosta vähän tervosta. Hyvä, se on hyvä just. Vähän tuosta niin. Tervosta löydän tuoksua tuohon ja vettä. Näin se homma toimii. Nyt kun tulee jäällä alun, niin no ei nyt nää, niin nyt ei nää, mutta aikaisemmin ollut, niin silmät oli ihan silmivalaukset oli ihan punaiset. Se on semmonen homma, että kun se tuo aurinko, niin jäästä ja tuolla, kun se heijastaa, niin silmiin, niin mennään silmät ihan punaisessa. Tosiaan niin ihan punaisessa saatana nuo silmät meni ja päähän koskenut parinakin päivänä, että mistä se nyt johtuu, niin vittu se on se aurinko saatana.
Se on tuo kevät aurinko, niin en tiedä, onko se niin voimakas, niin tota... Sitten nuomakki, kun nyt nokkakin oli ihan punainen vittu, saatana, niinku puliukolla, kun aurinko saatana polttaa joka paikka. Mutta joo, tässä suunnitelma on se nyt, että huomenna aamulla olisi tarkoitus lähteä sitten, niin tota... Tarkoitus lähteä niin aikaisin aamusta niin sinne pilikille. Niitä haakia ja tomma. Niin jos lähtis tuossa heti 8, joskus 8 nurmille. Kellohan yli 10 jo, niin saan eläkkeen takaisin tuossa videon sitten. Laitelee teille vielä linjoille ja näin pois päin. Ja nyt on tullut täyteen 10 miljoonaa näyttökertaa. Kiitos kaikille katsojille. Tästä jatketaan eteenpäin ja huomenna jatketaan eteenpäin sitten. Riippuu, että mitenkä kylmä no. Tuskin sillä nyt niin kylmä on, että kun ei tuulispua, niin se tuultekö aina sen kylmä, hirveän kylmä, että ei se 5-6 astetta haetta pakkasta mitta, mutta jos tuulla on hirveä, niin tullaan niin pitun kylmä. Mutta jos se sinällä minä aatolla menee, niin kyllä se nyt joka tapauksessa minäkään koettelemassa. Ja milloin saadaan ensimmäinen hauki? Se jää nähtäväksi. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.